kaiken jauhoituksen keskellä niin on hyvä mennä johonkin muihinkin aiheisiin. En nyt oikein ihmetellyt, mutta ei taaskaan tullut mitään kommenttia, mihin voisin sinällään vastata, tai missä olisi minkäännäköistä pointtia, tai olisi joku sellainen asia, missä mä voisin edes tuoda esille tarkemmin mun ajatuksia. Mutta ehkä sieltä tulee lisää kommentteja, jos on mitään järkeä. Mutta sillä aikaa, kun odotellaan, että tulee joku kommentti, jos on jotain järkeä, niin Doesn't Matter YKK kyseli multa, että voisinko tehdä jonkunnäköisen kirjahyllykatsauksen, tai enemmänkin silleen, että mä puhuisin vähän siitä, että minkälaisia suosikkielokuvia tai suosikkikirjoja mulla on. Niin aloitetaan vaikka kirjoista. Kevin tuolta kirjahyllystä ottaa. Tämmönen kuin Platonin valtio, joka on ihan hirveätä paskaa, jota ei suosittele kenellekään. Mutta fiktiiviseltä puolelta tämmönen kuin R.A. Salvatore, Drisdo Urden kirjasarja. Ja tää on semmonen, mitä mä luin joskus, kun mä olin 14-vuotias, 13-vuotias. Ja mulla on siitä lähtien ollut nämä kirjat tallella. Ja todella viihdyttäviä kirjoja ja sai mut sisään fantasiamaailmaan. Ja oli myös tosi hyvää treenausta englannin kielen kanssa. Ja mitä mä pidin Drisdo Urden sarjasta? Ehkä vähän vaikea sillä, kun mä en oo nyt niin oikeastaan sen jälkeen lukenut niitä uudestaan. Voisi ehkä jossain vaiheessa vähän katsella uudella silmällä. Tietenkin yksi, mikä mut veti sisään, oli se, että mulla on hirveän paljon tykkään Baldur's Gate-pelisarjasta ja Forgotten Realms, joka on se lore, se mihin se esimerkiksi Baldur's Gatekin perustuu, niin on samaa maailmaa, mitä on Drisdo Urdenissa. Itse asiassa Baldur's Gate 2. sulla on myös yksi kohta, missä sä tapaat Drisdo Urdenin. Ja kirja kertoo siis tämmöisestä haltijasta ja tämmöisestä draw-haltijoista, jotka elää maan alla ja tulee sit aina välillä tappamaan niitä parempia haltijoita, jotka on maan päällä. Ja Drisdo Urden kuuluu tähän tosi sotaisaan draw-haltioihin ja hän sitten ikään kuin pakenee sieltä ja sit yrittää elää tässä maailmassa. Ja tietenkin ihmisillä on aika paljon näkemyksiä näistä droista. Mä nyt vähän vaikea jotenkin yrittää taivutella tätä draw-sanaa. Mä en nyt yhtään tiedä, sille nyt varmasti on mitään suomennostakaan. Eli kirjoitetaan se D-R-O-W. Ja sitten kaikennäköistä seikkailusta, mitä nyt yleensä on. Se tietenkin, mikä on hyvä Drisdo Urdenissa, on se, että se on kuitenkin kirjoitettu aikuiselle yleisölle, joten se ei sinällään pidättele millään tavalla, ja siinä on tosiaan mun mielestä ainakin aika rikasta se kielikin, mitä siinä on. Sitten faktan puolelta, mulla on muutamia kirjoja, mistä mä tykkään hirveän paljon, mutta yksi, mikä tuli mieleen, mikä on ollut semmoinen, mistä on tykännyt hirveän paljon, on Michael Sandel, joka on siis yhdysvaltalainen filosofi. Ja ehkä niinkään semmonen, että Michael Sandel olisi jollakin tavalla tämmönen filosofi, joka toisi hirveästi uusia ajatuksia. Että Michael Sandel on mun mielestä enemmänkin etiikan rinnalla tämmönen tyyppi, joka tuo nykyaikaan moni tämmösiä moraalifilosofiaan liittyviä kysymyksiä. Ja yksi tämmönen on Justice, josta löytyy oikeastaan myös luentosarja YouTuben puolelta vieläkin, se kannattaa katsoa. Ja tämä kirja on semmoinen, mihin se luentosarja perustuu. Ja tässä käydään läpi kaikennäköisesti kaikkea, mitä voi liittyä erityisesti normatiiviseen etiikkaan. Ja tällä tarkoitetaan esimerkiksi, mitä voidaan käydä läpi, niin Immanuel Kantia, John Rawlsia, Aristotelesta. Ja oikeastaan se oli sitten siinä. Utilitarismia käydään myös läpi. Mutta se, mitä siis Michael Sandel tekee, niin on se, että hän puhuu nimenomaan tästä niinku kahtia jaosta, mitä on deontologia ja sitten utilitarismi. Edelleenkin siis sanotaan näin, että syyt vai enemmänkin seuraukset, jos me tosi karkeasti laitan nämä kaksi vastakkain. Ja käy Aristoteleen kautta esimerkiksi hyviä etiikkaa. Ja sitten John Rawlsin kohdalla puhuu nimenomaan tästä yhteiskuntafilosofiasta. John Rawls on yleensä tunnettu nimenomaan tästä ajatuksesta tietämättömyyden verhosta, minkä kautta yhteiskuntaa voi nimenomaan lähestyä tämän oikeudenmukaisuuskysymyksen kautta. Ja mitä
John Rawls tekee, on juuri miettiä tätä oikeudenmukaisuuden käsitettä, että mitä sillä tarkoitetaan ja miten me voidaan pyrkiä oikeudenmukaisuuteen. Käyttää niitä asioita, mitä me ollaan opittu Immanuel Kantilta tai utilitarismissa, utilitarianismissa. Ja, hyvä. Näin suomen kieli toimii, Juha. Jossa on siis John Rawls ja... siis John Stuart Mill ja sitten Jeremy Bentham. Ja hän tuo hyvin esille sen, että kuinka paljon eteenpäin utilitarismi meni sen jälkeen, kun John Stuart Mill kehitti eteenpäin tätä Jeremy Benthamin aika karkeata muotoa utilitarismista. Se on vaikea sanoa. Ja sitten tämä, missä ehkä Michael Sandel loistaa paljon enemmän, niin on tämä What Money Can't Buy. Ja oikeastaan tämä kirja, jota mä suosittelen sairausvuolelle, kun mä hänet tapasin. Tässä John Rawls. Huomaa, että mä oon pikkasen väsynyt tänään. Mutta me yritetään vetää tämä video nyt loppuun. Michael Sandel siis puhuu siitä, että millä tavalla meillä tulee eettisiä ongelmia, kun me yritetään ratkaista asioita vain rahalla, tietyllä tavalla. Ja se, mikä on Michael Sandelissa mukavaa, on se, että hän oikeasti käyttää tosi paljon niin kuin oikean elämän tutkimustietoa ja empiiristä dataa. Eli hän ei sinällään vaan filosofisoi joltain ajatuolilta, vaan hän ihan oikeasti puhuu oikean maailman asioista, oikean maailman tilanteista ja tuo esille ihan tutkimustuloksia, missä huomattu, että joku asia ei ole toiminut. Esimerkiksi hän käsittelee hirveästi sitä, että onko ok esimerkiksi antaa, tai toimiiko se, siis tässä on myös kaksi puolta, siis mä tykkään myös, että hän puhuu tästä empiiristä faktuaalistakin puolesta, mutta se, että toimiiko se, että jos sanot palkintona rahaa ja sitten se, että onko se eettisesti oikein antaa sitä rahaa. Ja hän käy monenlaisia esimerkkejä siinä läpi. Yhdessä esimerkissä hän viittaa tämmöiseen tilanteeseen, missä päiväkoti yritti saada vanhemmat hakea ajoissa lapset pois. Mä nyt yritän muistaa, että oliko se just näin. Taisi olla. Ja he ajattelevat, että he lisäisivät tämmöisen systeemin, että missä tulee sakkomaksua, jos vanhemmat ei hae tarpeeksi ajoissa lapsia pois. Ja tämä johti sitten siihen, että vanhemmat koki sen sakkomaksun ihan semmoisena niin kuin maksuna siitä, että he voivat myöhästyä. Eli John Rawls käy läpi sitä, että... John Rawls... Mikä vittu mun aivoissa nyt laittaa se John Rawls? Siis Michael Sandel... Michael Sandel käy läpi sitä, että me ihmiset aika monesti nähdään tämmöiset rahalliset asiat ei niinkään millään tavalla semmoisena eettisinä asioina, ja se yleisesti ottaen aina antaa meille tekosyitä meidän käytökselle. Ja hän puhuu muistakin tilanteissa, missä on yritetty muuttaa käyttäytymistä rahalla, joissa se ei ole toiminut. Toki siis, jos nyt edelleenkin, jos mä menen nyt vaikka kadulle ja silleen, että hei, tässä on 20, jos on sitten käden ylös, tyyppi, ja se, tuossa on 20. Siis on tilanteet, missä rahalla voidaan saada ihmisiä tekemään asioita, mutta sitten se, että onko se paras keino siihen. Ja sitten hän oikeastaan käy myös läpi tämmöistä eettistä ongelmaa liittyen siihen, että mitä jos antaa rahaa lapsille siitä, että saisiko he parempia koetuloksia. Itse asiassa taas kerran hän menee empirian puolelle. Hän ottaa esille tämmöisen kokeen, mitä tehtiin, missä koulu kokeili maksaa oppilaille siitä, että saisivat parempia numeroita. Eli käytännössä siis maksaa siitä, että jos tulee hyviä numeroita, niin he saivat rahaa. Ja huomattiin, että tämä nimenomaan teki päinvastaisen vaikutuksen. Mutta taas kerran, jos tämä tehtäisiin jossain tämmöisessä tietyssä tilanteessa, missä raha olisi elinehto ja tyypit kuolisi nälkään ilman sitä, niin voi olla, että sitten varmaan se motivaattori olisi paljon rankempi ja vahvempi silloin. Mutta sitten se kysymys olisi hyvä, että onko se eettisesti oikein ja myös se, että onko se oikeastaan enää kyse rahasta kuin vain siitä, että ihminen yrittää elää tyyliin. Ja sitten tässä käsitellään siis kaiken näköisiä ongelmia, jotka liittyy nykyiseen maailmaan. Et mä en oikeastaan näe, että on sinällään mikään semmoinen vahva, syvän filosofin tämmöinen argumentointi, joka elää tästä ikuisuuteen ja on samantyyppinen tämmöinen pyhän maljan graali, mitä Immanuel Kantin filosofia oli. Vaan ehkä enemmänkin tämmöinen todella skarppi nykymaailman kommentoija. Ja Michael Sandel ei millään tavalla mitenkään vasemmistolainen.
Mä en itse ole varma, mitä hän on, mutta ei ole ainakaan ei ole edes sosialisti, että ei tarvitse pelätä te kaikki muut siellä. Ja hän käsittelee tosi ytimekkäästi, todella pragmaattisesti monia eettisiä ongelmia. Ja kyllä, niin kuin itse asiassa, katsotaan mainitaankohan tässä kirjassa missään kohtaa Marxia. Mä en itse edes muista, tästä on monia vuosia, kun olen lukenut tämän kirjan. Katsotaanko mainintaa Marxista. Ei oo. Ei oo mainintaa Marxista. Miettikää sitä. Ei oo todellakaan minkään näköinen vassari. Joo. Mut siinä oli oikeastaan noin niinku faktapuolelta näin mitä tuli esillä kirjana ja mitä mulla nyt oli tuolla. Mä yritän miettiä, että yksi sellainen kirja myös, mikä muun teki vaikutuksen, oli Kalle Haatasen Ei voisi vähempää kiinnostaa kirja, mitä mulla ei ole itsellä, minkä mä lainasin kirjastosta. Käsitteli tämmöistä yhteiskunnallista nihilismiä, semmoista niinku luovuttamista ja sitten erityisesti otti sen laajempaan näkökulmaan siitä, että millä tavalla esimerkiksi Yhdysvalloissa tämmöinen osallistuminen, kuuluminen järjestöihin on ollut hirveässä laskusuunnassa. Olisiko nyt jotain muuta, mikä tulee mieleen? Mulla on moni kirjoja, mitä mä olen lainannut kirjastosta, mitä mulla ei ole himassa. Sen takia mä nyt yritän miettiä, että onko se nyt jotain, mikä olisi erityisesti vaikuttanut muhun. Okei, no joo, semmoinen, mikä oli äärimmäisen kiinnostava, oli mä en vaan muista sitä kirjan nimeä. Siis se on Hannu Lauerman kirjoittama. Taitaa olla, että se oli vaan suggestio, se mikä se kirjan nimi oli. Mutta siis Hannu Lauerma käsitteli siis siinä nimenomaan sitä, että miten ihmisiä voidaan suggeroida. Tämä on oikeastaan muista sitä ihan oikea termi, mitä sitä käytetään. Tai niinku suggeroida ja niinku suggestiosta taivutettuna, mistä Hannu Lauermakin puhui. Mutta käytännössä tarkoittaa niinku ihmisten manipulointia. Ja hän puhui siitä, että miten on historiallisesti tapahtunut, mitä on ollut. Suomessakin on ollut tämmöinen omanlainen kulttinsa. Mä nyt yhtään muista, mikä sen johtohenkilön nimi oli, mutta hän oli semmoinen, joka käski ihmisiä esimerkiksi hakkaamaan jotain tiettyjä tyyppejä, ja he tekivät sen ja aiheutti paljon moraalipaniikkia, kuten myös oikeata paniikkia Suomessa. Ja hän puhui erilaisista keinoista, miten tämmöisiä suggestion keinoja käytetään. Tämä on sellainen kirja, mitä mä en nyt kauhean hyvin muistan. Mä luin tämän joskus, kun mä olin 15-vuotias. Sen mä muistan, kun mä olin 10-luokalla silloin. Ja siis se oli semmoinen, joka jotenkin vaan tarttu kirjastossa mun käteen, kun mä katsoin jotain psykologian osastot kirjoja. Sitten mä olin silleen, että tämä vaikuttaa mielenkiintoista, että voiko mä manipuloida ihmisiä tämän avulla. No en voinut manipuloida ihmisiä sen avulla, mutta se antoi aika hyvin ymmärrystä siitä, että miksi kultit toimii niin hyvin kuin ne toimii. Toki siis kyllä se nyt antaa siinä mielessä keinoja manipuloida, että sä tiedät, minkälaisen ympäristön sä voit rakentaa, että ihmistä voi manipuloida. Jostain syystä aika moni semmoinen kirja on kyllä semmoisia, mitä mä luin 15-vuotiaana, jotka vaikutti mun hirveän suuresti. Se ehkä oli se, että kun mä luin jotain kirjoja silloin, mä en muista enää, minkä mulla oli semmoinen sysäys niin kuin eteenpäin, minkä takia mä koin niin paljon uteliaisuutta ja kiinnostusta kaiken näköisiin. Mä sanoisin, että itse asiassa yksi, mikä tulee mieleen, millä on ollut kyllä isompi vaikutus muhun, on ollut luennot, mitä mä kuuntelin. Esimerkiksi Robert Solomonin luentoja, nimenomaan Nietzschestä, tunteista ja sitten eksistentialisteista, joissa hän itse asiassa käsitteli myös Dostojevskia. Näiden luentosarjan kuunteleminen oli semmoinen, joka aika paljon auttoi mun elämässä. Sitten yksi tietenkin, ja mä vähän niin kuin lasken nämä periaatteeksi kirjoiksi. Yksi, mikä myös vaikutti muhun tosi paljon ja oli mulle semmoinen filosofia, jota mä arvostan ihan vaan sillä tavalla, miten hän puhuu asioista, mitä hän rakentaa sen. Shelley Kagan, ja mä itse asiassa aikaisemminkin muistaakseni mainostanut tätä, mutta siis ne luonnot itse asiassa löytyy YouTubesta, Shelley Kagan ja Death. Ja siis siinä luentosarjassa käsitellään kaiken näköistä, joka liittyy kuolemaan. Ja siis se että se liittyy kuolemaan, niin tekee siitä aivan helvetin laajan, siis hän käsittelee hirveän paljon todella mielenkiintoisia kysymyksiä. Esimerkiksi siitä, että olisiko OK elää ikuisesti.
ja hän soveltaa erilaisia tämmöisiä filosofisia teorioita esimerkiksi siitä, että mikä tekee elämästä elämisen arvoista. Eli hän käy läpi tämmöisiä tiettyjä teorioita. Ja sitten hän käsittelee myös sitä, että milloin joku kuolee. Eli hän käsittelee identiteettiä, hän käsittelee sitä, että miten me voidaan ymmärtää se, että mitä on se, joka kuolee, se henkilö. Ja siis nämä kuulostaa vähän semmoista huuhaalta, hassuttelulta, mutta nämä on yllättävän mielenkiintoisia ja myös semmoisia yllättävän paljon niin kuin todellisuus mukana. Koska jos mietitään semmoisia kysymyksiä, että mitä jos joku vaikka menee toiselle planeetalle ja ei voi koskaan palata maapalloon eikä voi koskaan nähdä ketään muuta, niin kuinka kaukana se on kuolemasta. Eli siis eikä tämmöisiä, niin kuin, että onko se sama kuolema, vaan se enemmänkin semmoisen perspektiivin saamista siihen koko aiheeseen. Ja mun mielestä siis tämä Shelley Kaganin luentosarja tästä kuolemasta oli semmoinen, joka sai mut jotenkin tosi sinuiksi koko aiheen kanssa. Se jotenkin osasi antaa mulle sen tilan, että mä en pelkää niin paljon kuolemaa, kun mä pystyn löytämään niin paljon erilaisia keinoja hahmottaa sitä. Esimerkiksi Epikurossa just puhuu siitä, että miten kuolema on, tai miten se kysymys kuolemasta on täysin naurattava, koska mä en muista hetken, miten se Epikuros nyt kautannassa se asetti sen oman, tai sanoi siitä asiasta. Käytännössä siis se yleisesti liittyy siis siihen vaan, että kuolema, niin kuin se aika, mikä tulee sen jälkeen, kun sä oot kuollut, ihan sama kuin se aika ennen kuin sä synnyit, on käytännössä Epikuroksen pointti. Ja että niin kuin mitä väliä kuolemalla on, koska emme muista myöskään sitä aikaa. Tai mitä väliä on miettiä kuolemaa, kun emme myöskään muista sitä aikaa, mikä oli ennen kuin mä synnyin. Joka on siis käytännössä kuolemaa, siis siinä mielessä, mitä Epikuros sen kehysti sen jutun. Ja sitten Shelley Kagan puhuu myös abortista, eli kun siis tämä menee tosi moniin aika hienoihin juttuihin. Ja mä muistan hyvin vahvasti sen tosi hauskan esimerkin, mitä hän antoi. Eli hän sanoi siellä luennolla, että Sinä, mä käsken nyt teitä tekemään lapsen. Ja sit se on se, että eikö en käskekään, että älkää tehkö lapsia. Ja sit se kysyy niin kuin käytännössä, että teekö mä just tässä abortin, koska mä en millään tavalla, tai koska mä en loin tilanteen, missä oli tapahtumassa, että heille tulee lapsi, ja sit mä otin sen pois sen tilanteen. Eli hän yritti käsitellä tätä kysymystä siitä, kun jotkut vaikka esimerkiksi voi väittää, että sillä ei ole mitään väliä, että kuinka vanha se sikiö on, että kyse on vaan siitä, että estetäänkö jonkun elämän tapahtumista. Tämähän nyt ei siis sinällään ole mikään maailman vahvin argumentti, mutta tämä on vahva argumentti semmoisia heikosti rakennettuja argumentteja, jotka yrittää vastustaa aborttia. Mutta joo, siis tämmöiset luontosarjat, mitkä mä pystyin lataamaan tietenkin täysin laillisesti internetistä, niin on ollut semmoisia, joilla on ollut tärkeä paikka mulle, ja myös sekin, että koska lukeminen on aina vaatinut multa aika paljon, mulla on lievä lukihäiriö, mutta se ei ole niin vahva, että mä en pystyisi lukemaan, mutta se kuitenkin, mulla on kuitenkin jotain, mikä aiheuttaa sen, että mun on vaikea oikeasti keskittyä, ja kun mä käytän tahdonvoimaa, niin mä käytän joskus sitä niin paljon, että mun päätä alkaa särkeä, eli mä voin siis oikeasti aika vahvasti keskittyä siihen, että mä luen, ja mulle tulee päänsärkyä. Ja se ei mun mielestä ole kovin normaalia, mutta näin. Mutta silti mä pystyn pakottamaan itseäni lukea kirjaa tosi väkisin, mutta se on aika rasittavaa, kuten voitte kuvitella, jos tulee joka kerta päänsärky, kun lukee kirjaa. Itse asiassa toinen tietenkin, mikä tuli mieleen, unohdin mainita tosiaan, taas kirjastossa lainattu kirja, niin unohtaa, kun katsoo kirjahyllyä, joka ei tule mieleen, mutta siis Tommy Ushanovin kirja, Suuri kaalihuijaus, jonka oikeasti itse asiassa mä luin yhdeltä istumalta, oli semmoinen kirja, joka oli mulle merkittävä. Ehkä ei tällä hetkellä niin merkittävä, mutta se antoi mulle semmoisen sysäyksen siihen, että miten paljon oikeastaan on tämmöisiä myyttejä ja miten paljon se vaan rakentuu yhteiskunnassa. Ja siis mä huomaan sen nyt tälläkin hetkellä, että ihmisillä on jotain käsityksiä siitä, mitä Angela Merkel on vaikka sanonut siitä, että mihin, että kaikki maahanmuuttajat voi tulla Saksaan. Ja siis kaikkea tämmöisiä omituisia juttuja, millä ei ole mitään pohjaa todellisuuden kanssa, ne on puolitotuksia, mitkä vaan elää elämäänsä. Just tämä suuri kaalihuijaus viittaa tähän, että oli jonkunnäköinen tarina siitä, että mukamas, mä en muista edes mikä, siis se oli tuli joku 1900-luvun Englanti tai jotain tällaista, mutta siis, ja en edes muista, on nyt ihan varma muistaisin mä nyt tätä oikein, mutta
se oli sen tyyppinen, että väitettiin, että nyt on tulossa joku uusi laki, joka säätää sitä, että kuinka isoja tai jotain tämmöistä kaalet saa olla, ja ihmiset oli ihan raivoissa. No kuulostaako sitä tutulta, että me tietenkin esimerkiksi käyrä kurkku ja kaikki tämän tyyppiset asiat. EU:sta tulee jatkuvasti direktiivejä, joita ei ole olemassa, siis siinä mielessä, että raportoidaan, että EU on mikä määrännyt tätä ja tätä ja tätä, sitten kun sä käy kattoon, niin näin ei todellakaan ole. Ja kaikkea sen sellaista. No okei, on siis paljon kirjoja, luentosarjoja ja kaikkea muuta, mitkä on vaikuttanut muun paljon, joista mä pidän hirveän paljon. Itse asiassa nyt ei ole siis silleen elokuva, no sanotaan elokuvapuolella, että siis silleen heti tämmöisiä elokuvia, jotka mulle tulee mieleen, jotka on mulle ollut vaikuttavia, on The Fountain-elokuva, joka on siis monella tapaa upea elokuva, jossa Hugh Jackman näyttelemässä, monet tuntee Wolverinena, mutta Hugh Jackman on myös oikeasti hyvä näyttelijä, noin muutenkin, siis toki Wolverinena, mutta siis pystyy vakavempiinkin rooleihin. On useita elokuvia, joilla on lämmin paikka mun sydämessä. Tarusormusten herrasta on tietenkin yksi sellainen, koska siis se räjäytti tietenkin mun mielen silloin, kun se tuli. Siis se oli taas kerran semmoiselle nuorelle tyypille. Mä taisin olla alasteen vikalla yläasteella jotain semmoista. Niin kyllä se nyt oli vaikka uskomaton nähdä se. Kyllä se niin sen takia Tarusormusten herrasta on se paikka omassa sydämessäni. On moni elokuvi, liian monta elokuvaa. Mutta yksi minkä mä otin, niin on no tästä ei itse asiassa näy kauheasti, mutta tämmönen. Eli Oz. Joka on niin hyvä TV-sarja, että mä oon kattonut sen kahteen kertaan. Ja se on edelleenkin siis, mulla itse asiassa nyt, mä katson The Wire TV-sarjaa. Mutta Oz on semmonen, jota mä näin aina muutamia jaksoja, tuli joskus neloselta tosi tosi myöhään. Ja silloin mä pystyin vaan katsoa jotain tiettyä osia, mä sanoin ihan kokonaiskuvaa, mä olin myös aika nuori silloin. Mut sitten jossain vaiheessa mä taisin löytää jostain DVDn, pyysin Fajan ostaa se ja katsottiin itseasiassa Fajan kaa. Se oli just neljäs tuontokausi. Ja molemmat tykättiin siitä sarjasta. Katsottiin sitten kuudenteen asti loppuun. Sitten oikeastaan Fajalta jäi katsomatta se 1-3, ja mä jotenkin unohdin se koko asia. Sitten myöhemmin katoin myös niin 1-3, ja sitten heti putkeen myös sinne kuudenteen asti. Eli periaatteessa mä oon nähnyt 4-6 kolme kertaa, ja 1-4 kaudet kaksi kertaa. Ja sitten mä katoin tuossa vähän aikaa sitten myös ne uudestaan. Niin Osissa siis yhdistyy tosi paljon asioita. Siis se on todella hyvää draamaa. Siinä on tosi paljon hyviä draaman elementtejä. Ja sitten se, että siinä on hirveän paljon tietenkin myös ihan tämmöistä toimintaa ja sellaista juonittelua, mitä on tosi mielenkiintoista seurata. Siis Osissa on siis vankila, jossa on joka on tämmöinen koe. Ja siellä yritetään vähän niin kuin uusia asioita, mutta sitten siellä on todellisuudessa tosiaan niin kaikista vaarallisimpia vankeja, jotka on erilaisissa jengeissä, on murhia, tappoja, monia väkivaltarikoksia taustalla. Ja sitten käytännössä seurataan nimenomaan näiden vankien elämää, sitten myös sen vankilan sisällä olevien työntekijöiden elämää ja sitten myös politiikkaa, mitä sen ympärillä on. Ja Oz on semmoinen, että se tekee tosi paljon kommentointia Yhdysvaltojen vankilasysteemistä. Ja se on semmoinen, joka mulla, silloin kun mä näin sen sarjan, niin se herätti tosi paljon. Mulla oli jonkunnäköisiä kuvia siitä, minkälaisia Yhdysvaltojen vankilasysteemit on, mutta sitten se, niin kuin ne faktat, mitä siinä tuli, oli jotenkin sille ihan mieltä räjäyttäviä. Ja se oli semmoinen, että mä jotenkin tajusin, että kuinka raadollista politiikka on. Kuinka niin kuin silmään kusevaa se voi olla. Siis ihan semmoista vaan faktat siitä, että esimerkiksi Yhdysvalloissa on ihan tämmöisiä systeemejä, missä sä pystyt kuntana masinoimaan itsellesi enemmän budjettia, koska sulla on enemmän vankeja, tai siis ei kunta vaan osavaltio, niin siellä osavaltiossa. Ja saamaan just tätä federal budget, federaalibudjetti, mä nyt on varma mitä federaalin suomentais. Ja myös se, että se kun siellä on niin, että vangit eivät voi äänestää, koska Yhdysvallat on demokratia ja sitä rataa, niin se on vielä parempi, koska he voivat ottaa hirveän paljon vankeja sinne osavaltioon,
ja se nostaa heidän tota, väestölukumäärä, jolloin heillä on oikeutta enemmän, niin kuin, enemmän isompaa budjettia. Ja tietenkään vankien olosuhteet tarvitsee millään tavalla parantaa. Siinä tuodaan esille myös vankilabisnestä, sen huonoja puolia. Ja sitten kaiken näköisiä erilaisia tilastollisia asioita, niin kuin ihan oikeita tilastoja Yhdysvaltojen vankilasysteemistä silloin. Oson, mä nyt en muista, 2000-luvun alussa muistaakseni tullut. Ja katsoin, että lukeekohan tässä niin kuin 2008, ja tämä on siis kuudes kausi. Eli muistaakseni joskus 2002-2001 tai jotain tällaista tuli epätontokausi. Niin. Ja tota, joo. Se oli myös semmoinen, joka jätti syvän vaikutuksen ja pidän edelleenkin parhaimpina TV-sarjana, mitä on kattonut. Ja se oli itse asiassa jännä, kun katsoin sen toista kertaa tosi ihan vähän aikaa sitten, joku tästä nyt joku puoli vuotta sitten katoin toista kertaa. Se oli ihan tosi skarppia, siis se jotenkin tuntui, että kun oli se melkein 6 vuotta, 7 vuotta taukoa niin kuin tämän uusinta katsomisen aikana, niin sai paljon vastakaikua niin kuin, ja semmoista, niin kuin, että mitä ajatuksia oli sitten myöhemmin, siis kun oli kiinnostunut sit tästä, että miten Yhdysvaltojen vankilasysteemi toimii ja luki asiasta lisää. Ja toki nyt mä oon esimerkiksi tietenkin anarkistisessa lähteessä aika paljon yleensä kritisoidaan Yhdysvaltojen vankilasysteemiä ja siellä on paljon järjestöjä myös, jotka haluaa kumota täysin yhdysvaltalaisen vankilasysteemin tai muuttaa sitä hyvin radikaalisti. Joo. Mä niin tietenkin sitten se, mikä oikeastaan oli myös aika vahva elementti osissa, oli se, että minkälaista niin kuin rotupolitiikkaa Yhdysvalloissa on, miten vahva se käsitys rodusta voi olla, ja erityisesti vankiloissa. Tässähän siis on tämä hahmo Schillinger, joka on uusnatsi, ja on uusnatsi kaikessa sanan merkityksessä. Ja tämä oli itse asiassa jännä, näyttelijä Gene Simmons, joka on varmaan tuntee varsinkin jälkikäteen, niin sanoi, että Schillingerin rooli oli hänelle henkilökohtaisesti vaikea rooli. Että se henkilöhahmo oli vaan niin kuvottava kaiken puolin, että hänellä oli niinku vaikea näytellä sitä kyseistä henkilöhahmoa ja niinku nimenomaan eläytyä sit siihen niinku maailmaan. Ja siis siis itse asiassa se mikä itse asiassa osissa pitää vielä sanoa, että siis se on ihan uskomatonta, kuinka hyvin sinne on kästätty just oikeita henkilöitä. Ja siis niin sopivia henkilöitä. Ja osissahan on paljon näyttelijöitä, joita moni on sitten tottunut näkemään jälkikäteen. Itse asiassa toinen mikä tuli mieleen, Band of Brothers on myös tämmöinen, jonka mä katsoin tässä joku aika sitten uudestaan. Ja se on myös semmoinen TV-sarjasta, mistä mä pidän hirveän paljon. Ja taas kerran, siinä on tosi hyviä näyttelijöitä. Ja TV-sarjoissa on mun mielestä aika yleensä iso painotusarvo kyllä sillä, että kuinka hyviä henkilö on kirjoitettu ja kuinka hyvä näyttelijä sillä on, koska se, että kuinka paljon sä pystyt välittämään sitä hahmosta, kuinka aidolta se tuntuu autenttiselta ja semmoiselta, että sä voit nähdä siitä asia ihmistä jotain. Sä voit niin kuin myös, sulla on niin vahva käsitys siitä hahmosta, että sä voisit itse kehittää omaa niin kuin tämmöistä fanfictionia tosi helposti. Ihan vaan sen perusteella, kuinka vahvasti se henkilö on käsikirjoitettu. Ja The Wire nyt vaikuttaa myös olevan selkeästi sellainen sarja, joka tulee mulle saamaan tänne, että niin kuin parhaimpien TV-sarjan joukkoon pääsee helposti näillä samalla kriteereillä. Okei. Ehkä tässä oli tarpeeksi hypetystä. TV-sarjoista mä tykkään enemmän kuin elokuvista noin yleisesti ottaen. Elokuvissa on mulla yleensä se ongelma, että ne olivat lyhyitä. Mä tykkään aina TV-sarjoista siitä, että mä pääsen ne saa silleen mutustella sitä silleen, että siellä on se maailma. Mulla tuntuu aina, että elokuvat vähän niinku, ne joutuu menemään liian nopeasti asioiden läpi. Että sit kun mä pääsen tämmöiseen TV-sarjaan, niin mä saan niinku semmoisen hirveän ison maailman, ja sitä voi pikkuhiljaa saada kaiken näköisiä erilaisia elementtejä, ja isoja punottuja verkostoja, miten asioita tapahtuu. Varsinkin esimerkiksi The Wire, koska se käy läpi kuitenkin semmoista niinku hyvin laajaa huumetoimintaa, miten se politiikka toimii, miten poliisi toimii, siellä on kymmeniä, satoja hahmoja, niin se on vaan upeat nähdä, että miten hyvin niin kuin onnistutaan rakentaa semmoista, tämmöinen tosi niin kuin semmoinen vahva ote semmoista niin kuin oikeasti maailmasta, mikä on, ja se on semmoinen, mistä mä nautin. Joo. Tai sitten tämmöiset jotkut tosi muuttuvat henkilöt, siis Breaking Bad tietenkin on myös semmoinen, joka menee mulle parhaillisarjojen rooli. Ja just tämä, että
kuinka vahvan muutoksen saa henkilöhahmoissa? Kuinka vahvasti Breaking Badissa muuttuu siitä ekasta tuntokaudesta, mä nyt tietysti kuudenteen muistaakseni, on se vika tuntokausi, että kuinka vahvasti kaikki hahmot muuttuu siinä, ja koko niin kuin se ohjelman niin kuin viba jollakin tavalla muuttuu. Joo. Okei, mutta siis nyt oikeasti lopetetaan, eli nyt tässä oli mun hehkutus näistä asioista.